Dani Aavinen, 36-vuotias perheeniskä ja yrittäjä. Mun yritys on Klodesign Oy ja me suunnitellaan, tuotetaan ja markkinoidaan omaa Klodesign-mallistoa, missä on vaatteita, sisustustekstiileitä, asusteita ja pikkasen huonekaluja myös. Yritys on perustettu 2005 ja tämä lähti Turun ammattikorkeakoulun muotoilukoulutusohjelman tällaisesta kouluprojektista. Meitä oli silloin perustaessani 10 muotoiluopiskelijaa eri muotoilualoilta. Vaatesuunnittelijoita, tekstiilisuunnittelijoita ja huonekalusuunnittelijoita. Jos on halu kokeilla yrittäjyyttä, niin ehdottomasti kannattaa yrittää, koska se on vähän niin kuin, että sulla on avaimet ja lukko ja sä et kokeile sitä, että se toimiiko. Kyllä, jos haluaa kokeilla, niin sitten vaan rohkeasti kokeilemaan ja ei siinä oikeastaan sen kummempaa. Toki pitää muistaa, että yrittäminen ei välttämättä sovellu kaikille ihmisille silloin ehkä siinä vaiheessa, kun miettii sitä oman yrityksen perustamista, niin kannattaa puntaroida se hyvin tarkkaan, että onko tämä yrittäminen mun juttu. Sanotaan, että ennen kaikkea siinä yrittämisessä tarvitaan semmoista uskoa ja päättäväisyyttä ja sitkeyttä ja kestävyyttä. Tämä ei ole nopeuslaji, tämä on kestävyyslaji. Turha kuvitella, että puolessa vuodessa tai vuodessa tapahtuu mitään. Ne on sitten lottovoittoja, jos semmoisia käy. Ja toki niistä on hyvä haaveilla, mutta mä uskon siihen, että on kestävämmällä tiellä, jos lähtee sillä mentaliteetilla, että nyt tehdään töitä monta vuotta ja se kiitos sitten seisoo jossakin vaiheessa siellä tulevaisuudessa. Ja semmoinen jokapäiväinen työskentely vaatii kyllä ennen kaikkea itsensä johtamisen kykyä, että pitää olla kurjalaisesti jaksaa tehdä töitä vuodesta toiseen, päivästä toiseen ja saada itsestään irti niitä tehoja.